Moikka! Elikkä nyt me kuvattaisiin 7 sekunnin haaste. Ei sitä kumminkaan sanoa sitä. Ja ideana on... Meillä on tässä eli yksinkertaisuudessaan 7 sekuntia aikaa tehdä se juttu, mitä toinen sanoo tekevän. Niin. Mutta meillä ei ole mitään mahdottomia, että he juoksevat kaupalla nyt tässä 7 sekunnissa. Okei, siitä ei kukaan päästä selviytyä, mutta mennään vaan videoon. Sulla on 7 sekuntia aikaa ottaa selfie sun omalla puhelimella. Avaa! Missä puhelin? Tässä. Aika. Ei! Se hitti! Melkein. Okei, laskettiinko? Joo. Laskettiin, koska... Odota. Sulla on 7 sekuntia aikaa luetella 5 kouluainetta. Matikka, äikkä, liikka, käsityö, yltti, biologia, fysiikka, maantieto. Oliko siinä 4? Laskit sä? En. En laskenut. Okei, kyllä siinä varmaan oli. Laitetaan tähän johonkin montako Aava luetteli, että oliko siinä kaikki. Sulla on 7 sekuntia aikaa tehdä 6 jännehyppyä. Okei, joo. Sulla on 7 sekuntia aikaa hakea nukkekodista joku ja kertoa meille, mikä se on. Ihan mikä tavara. Joo. Lasket sä? En. No tässä on mennyt varmaan 5. Tää on tämmönen nukkekodin yläkerrasta vihreä leikkijuna. No joo, toi lasketaan. Sulla on 7 sekuntia aikaa hakea mun kynäpurkista kuulokääkin. Älä mene vielä. Ja kirjoittaa sun nimi sillä käteen. Hei, mulla ei toi sama. Mitä toi? Aika. Mulla on 7 sekuntia aikaa laittaa toi toinen verhosta alas. Laskitko? Tää ei mene sit ihan alas asti. Joo. Sulla on 7 sekuntia aikaa hakea mun pikkuveljen huoneesta sen päiväpeiton päällä oleva tyyny. Tai joku sai siellä ne tyynyt oli. Molemmatko? Ei 1. 2. Tein tässä. Sulla on 7 sekuntia aikaa mennä vessasta hakea saippua ja laittaa sitä sun käsiin. Saanko mä laittaa kuivia käsiä? Tossa. Hiero! Käsissä on. Sulla on 7 sekuntia aikaa hakea aulasta kirja ja lukea sen ensimmäinen sana. Sun pitää lukea se täällä. Aika. Bylassen! Mikä? Bylassen. Mikä siellä on? Sulla on 7 sekuntia aikaa kävelyttää toi liska portaiden siihen alkuseinään ja tulla takaisin. Joo. Oliko tää kävelytysti juosta? Eikö se ole mahtavaa? Eli kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja toivottavasti tykkäsitte. Laittakaa sitten tänne alas kommentteihin, jos haluatte lisää haastevideoita, koska näyttää aika kiva tehdä muuten. Ja ideoita oikeesti, mitä me voitais tehdä, Koska meidän pää niinku tyhjenee, meillä ei ole mitään ideaa. Joo. Mutta näemme ensi videossa ja soisin. Moikka!